Leningrad Cowboysista tänään on vieraaksi saatu Pemo ja Pauli. Tervetuloa tänne, tänne Tampereen messujen urheilukeskuksen uudelle tähtiareenalle. Ihan mahtavaa. Yes. No niin, opettakaa alkuun joku venäjänkielinen kirosana, että se on varmaan tullut tutuksi toi venäjän kieli teille nyt. Mä en osaa yhtään venäjää. Saateri! Toi kuulosti kyllä enemmän tampereenkieliseltä kirosanalta kuin, kuin venäjänkieliseltä. No joku kieli kuitenkin, kieli kuin kieli. Kieli kuin kieli. Jolla on nirsoja. No, tänä vuonna on tullut kulunut 20 vuotta siitä, kun Leningrad Cowboys ja silloin 150 jäseninen puna-armeijan kuoro oli Total Balalaika Showssa tuolla Helsingin Senaatin torilla. Da. Niin, mikä on muuttunut niistä ajoista? Sen, siitä päivästä, niin tällä hetkellä niin Senaatin torilla ei ole läheskään niin paljon jengiä kuin oli sinä päivänä. Se on älyllinen paljon tyyjä. Ehkä vähän bändikin on vähän nuorentunut tässä. Niin. Jonkun vähän. Niin kuin minä. Siinä nuoren päivä päivältä. No Leningrad Cowboys ja Russian Air Force Choir keikkailee yhteiskiertueen merkeissä, niin onko kiertue sujunut tähän mennessä odotusten mukaisesti? No ei oikeastaan. Koska ei ole, mikään ei ole mennyt niin kuin reisille. Kaikki on mennyt hyvin. Kaikilla on ollut hauskaa. No niin. Mestoissa on ollut jengiä. Yleisöllä on ollut hauskaa. Bändillä on ollut hauskaa myös. Niin, sekin vielä. No. Sekin on ollut tosi outoa. Niin, koska mä haluan olla töissä, sehän moraalikonta pitää hauskaa. Niin. Niin, no joo, se kyllä, se on varmaan laissa kiellettyäkin. On. Teillä on ohjelmistossa vanhaa tuttua, sieltä löytyy Those Were The Days, Delilah, Sweet Home Alabama, mutta sitten on vissiin uutta kauraa mukana. Uutta tuttua. Onko, kerro jotain esimerkkiä. Se on lähinnä noita, no tommosia, koska tämähän on niinku Red Xmas Party tyyppinen ratkaisu, niin se on tommoista vähän niinku amerikkahenkistä rock'n'roll aiheista joululaulua, mitä on rykästy kehiin. Mutta siellä tulee John Lennonin legendaarinen. Kyllä se tulee. Se on vika biisi. Se on Happy Xmas War is Over. Tästä kuluneeksi, mutta onhan se nyt saatana hieno biisi. On, kyllä täytyy myöntää. This man is from Tampere. Actually, he is Tampere himself. Hello, Manchester! My friend, Oxlager! Your humble servant. Tässä mitä on muutamia jotain ennakkojuttuja lukenut, että Red Xmas Partyssa on mukana kasakkatanssijoita ja sirkustaiteilijoita, Haraso Disco. Niin, onko se niinku tehty varsinaisen kaikkien aikojen pikkujoulubile-asenteella vai onko siinä jotain? No kyllähän siinä on niinku sit pojat lähdetty rakentamaan sitä, että et siellä on monen vähän sitä siellä ja tuolla, että et just sitä sirkushebelit on vetänyt tuolla niinku alkuillasta ja viihdyttänyt jengiä. Ja sitten teillä on joulumarkkinoille on joululevy tulossa, jota Sakke sanoi, että sitä on rakenneltu vaan joku luokkaa 15 vuotta, niin tarkoittaako se, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty? Joo, ja sitten kato, kun vielä pesee kädetkin, niin ei olisi niin nälkä, koska sekin on puoli vuotta. No. Minkälainen lätty on luvassa, taikka minkälainen se on? No just niin kuin oli puhuttu aikaisemmin, niin, sehän on hyvä. Siellä on kuoroa ja rock and rollia. Ja se on nyt myynnissä vaan niin kuin täällä semmoisena spessupakettina, missä on kaikkea muutakin siellä näillä. Eikö siinä ole vähän niin kuin semmoinen kaupallinen itsemurha, jos ei sitä saa mistään muualta kuin täältä kiertueelta, että se voisi myydä enemmän? Me ollaan monennäköisiä kaupallisia itsemurhia tehty aikaisemminkin, ei ole ensimmäistä. Kenelle tulisi mieleen lähteä raahaamaan venäläistä kuoroa 20 vuotta sitten Helsinkiin, ja kyllä sitäkin sanottiin kaupalliseksi itsemurhaksi monennäköiseksi, dumattiin monesta kohtaa, mutta niin se vaan survattiin läpi. Joo. No tuossa myöskin teillä on mukana Eppu Normaali ja toi Juha Torvinen sanoi, että heidän esityksessä hoidetaan alta pois nämä protestilaulut ja teitä on sitten luvassa sirkusta, niin onko se vertaus paikkansa pitävä vai? Joo, no, se omalla tavallaan kyllä ihan hauskasti sanottu, ei siinä mitään.
Siis Eppu Normaali ja Cowboys erohan on siinä, että Eppu Normaali nehän soittaa pelkästään vaan kovereita. Että meillä on vaan noita omia biisejä. Joo. Ja myöskin, onko näin myöskin, että Eputhan on vähän älteisempiä sinänsä, että niillä on Eppu ja Niet Niet biisejä ja teiltä löytyy vähän enemmän tosiaan da biisejä. Nimenomaan. Kattelin nettisivuilla, ei ole minkäänlaista keikkakalenterimerkintää ensi vuodelle, että miltä siellä, eikö se vaan ole päätynyt nettisivulle vai onko teillä oikeasti ensi vuosi hiljainen? Ei, kyllä keikko siellä jo on. Mä luulen, että se taitaa olla nettisivu ylläpitäjä vähän kaljapäissään, nyt en unohtanut. No nyt on, kyllä me tämän jälkeen pidetään vähän breikkiä, koska tämä on ollut aikamoinen urakka tämä rakentaminen. Mutta kyllä me helmikuulla oli jo joku, helmikuulla lähdetään ja just pressupäin. Teidän viimeisin levy on tämä Buena Vodka Social Club vuodelta 2011, niin miltäs näyttää, onko 2014 liian aikainen, että tulisi jotain tuoreempaa pitkäsoittoa vai? On varmaan, ei me ole vielä suunniteltu, kun ei muutenkaan tehtäyty noita ihan hirveätä tahtia. Ei varmaan edes vuodeltu. Kai. Jyrkkä ehkä. Mistä sitä tietää sinnasta? Mm. Onko ylipäänsä joku semmoinen tietty musiikkikappale tai joku tyylilaji, mitä ette ole vielä käyttänyt, mutta haluaisitte käyttää kuitenkin niin kuin Leningrad Cowboysin levyllä tai keikalla? Me ollaan käytetty kaikki, me ollaan kokeiltu kaikki, paitsi kansantanssia ja sukurutsa. Kansantanssi itse asiassa on kokeiltu. Niin sä oot kokeiltu. Mä en ole sitä vielä kokeillut. Niin, nimenomaan. Mitä sanotaan, että kun te olette kuitenkin yhteiskiertueella ton Eppujen kanssa, niin mitä Eppu Normaali teille niin kuin merkitsee? Onhan se semmoinen, niin kuin, sehän on ikoni. Eihän siitä pääse mihinkään. Mä itse asiassa tänään justiin puhuttiin tuossa, kun vähän napattiin evästä tuossa pöydässä. Niin kuin sillä ihmettelin, että hetkinen, minä olen täällä ja keikalla ja Eput soittaa niin kuin ennen meitä. Että mitä siellä? On se niin kuin, se on tosi makeeta. Mä en diikkaan Epusta kuin hullu puurasta. No sama juttu. Pikku kankkusessa niin meinaa itku päästä välillä. Takahuoneessa kuuntelet ennen keikkaa. Joo. Tähän voi sanoa, että ei muuta sitten kuin thank you very many. Mahtavuutta. Kiitoksia monesti haastattelusta. Harasjo. Kiitos. Kiitos.